On sanottu, että aito punkrokkari vihaa kaikkea, joka tulee vastaan, että punkrokkari vihaa yleisöään, että punkrokkari kehoittaa nuorisoa taistelemaan vallitsevaa yhteiskuntajärjestelmää vastaan, ja että oikeastaan laulaja tämmöisessä yhtyeessä on enemmän poliittinen puhuja kuin laulaja. Pitääkö paikkansa? No, itse asiassa me ei tiedetä, mitä punkrokkareista on sanottu ja mitä punkrokkarit tekee, koska ei me tunneta olevamme mitään punkrokkareita siinä sanan varsinaisessa merkityksessä. Meidät on vain yhdistetty tähän punk-nimeen, emme itse asiassa tiedetä, mitä punk on. No mitä te sitten olette? Me ollaan ryhmäpoikia. Ei mitään muuta. Ei oikeastaan mitään muuta. Meidän homma on kierrellä tuolla viikonloput ja yrittää saada kansaa nauramaan ja pitämään hauskaa ja vihastumaan ja vaikka mitä. Herättää jonkinlaisia tunteita ihmisissä vaan. Eikä siinä ole meidän homma. Onko niin, että teidän täytyy lyödä toista tunteaksenne itse jotain? Perustuuko se tämänkaltaiseen ajatteluun? Milloin sä oot nähnyt mun lyövän jotain? Teillä vilahtelee semmosia sanoja, komeita sanoja kuin anarkia. Oletteko te anarkisti? Onko teillä sen anarkia-sanan takana yhtään mitään muuta kuin rahankeruumentaliteetti tai tosiaan tarve olla niin hurja kuin uskaltaa? Ei ole mitään. Rahat pois. En mä tiedä, mitä anarkia tarkoittaa. Teidän showhunne kuuluu tämmöinen tamponien heitteleminen yleisön joukkoon, tai väitetään, että te saatatte tehdä tarpeita lavalla kesken esityksen. Mutta eihän sille voi mitään, jos tulee hätä tuota. No mihinkin sitä? Meillä on paljon sellaisia tanssilavoja, missä ei ole WC:tä ollenkaan. No justiin. Sitten jos tulee... Jos tulee tuota hätä, niin ei sille voi mitään. Sitä vaikka sommittaa kaverin taskuun. Kuinka kauan te luulette, että yleisö maksaa teille siitä, että te teette tarpeiden lavalle? Toivon mukaan seuraavat 50 vuotta, mitä mä meinaan elää vielä. Täällä me vaan ollaan. Musiikkikriitikot ei kai kohtele teitä kovin kevyellä kädellä. Ei mitään väliä. Ei ne ole kavereita kukaan. Ei ole siis tärkeetä, että onko musiikki hyvä tasosta vai ei. Ei se, jos kriitikot niin kuin väittää, että meidän musiikki ei ole hyvä tasosta, niin se on ihan niiden homma. Se on yksi ihminen, joka sanoo, että meidän musiikki ei ole hyvä tasosta. Mun mielestä, jos joku jatsmias tulee tänne ja pystyttää tuohon nuotit ja käy sitten liruttelee jotain juttuja, niin musta se ei ole hyvä. Okei, sitten mä tuun tänne, mä laitan mun nuotit päälle. Mun nuoteissa lukee, että nyt hyppää ilmaa ja nyt huuat perkelee luja ja nyt nostat jalkaa ja teet ihan mitä vaan. Niin, ne on mun nuotit. Sitten taas joku jatsmies ei tykkää niistä. Se on ihan sen juttu.